Terve, täällä olisi Roninoilla 2 ja Deluxe HD Fin ja me tehtäis tässä Roope Ankan rahasäiliöä. Tää ei oo mikään ihan maailman hienoin eikä ihan kopsattu. Me tehtiin taas vähän arvalla niinku eilen. Mennään tänne rekkaan sisään, messä sieltä on. Niin, tämä on tämmönen, siinä on hieno rappi. Ja tässä vaihdetaan kanavaa, kun vedetään ihan täyteen. Vedetään ihan kovaa sellainen. Voi vittu. Radionappi meni rikki. Sitten yöllä mennään tietenkin nukkumaan. Sitten täällä ne vetää kauhean venäsyksi. Niin, sitten jatketaan. Mennään tonne sisäpuolelle täältä. Tässä olisi tämmönen tuksa. Aloitetaan tää, mutta ei mennä tosta ylös. Ei kun mennään tuolta. Mennään tuolta. Kylttejä. Voi vittu! Joka ikinen nappi menee rikki. Tässä sitä olla ja tässä on se mikä Roope Anka, se kassaneiti. Tai täti. Tässä on tää hieno glowstone katto ja iron lattia. Tää ei oo ihan tarkalleen tehty. Mä yritettiin niin hienosti joku suuntaan. Tää on vähän pimeämpi huone. Tää sit se Roope Anka aina on. Mitäs tekeekään? Sitten täällä kun aina Roope Anka miettii, niin se pitää kättä otsalla tai niin ja miettii tässä kun pyörii ympyrää. Näin. No niin. Sitten mennään tietenkin Roope Ankan rahoihin. Tässä hyppää ja plumps. Sitten täällä latoo joku rekka niitä Roope Ankan noita rahoja. Kasaa. Sitten täällä on vähän tää glowstoneit on sit kultaisia rahoja. Niin. Ja sit mitä muuta sitten. Tää sä korjaat sitä. Niin. Hei tässä. Niin tässä on tää mittari, kuinka sillä on rahaa. Siis tää jatkuu siellä sairaasti syvemmällä. Mutta ei me jaksettu tehdä. Niin, no ei sit tässä ollut, tää oli vähän lyhyempi video varmaan, niin tää oli tämmönen Roope Ankan rahasäilö. Ei kun yksi juttu unohtui. No. Nämä kyltit. Mä näytin ne alus. Mutta me ei jaksattu tehdä sitä möykkyä, kun siinä olisi kestänyt vielä kauemmin. Ja me tehtiin katsotaan aika rauhallisesti. Ne seinät kesti tehdä varmaan 2 tuntia. Niin, se oli varmaan, niin yksi juttu oli vielä. Tämä strippaava zombi. Intermenten Havenger. Ei se ole derp. Derp. Joo, no mutta... Tämä oli tämmönen lyhyempi video. Tää ei kyllä liittynyt yhtään siihen. Niin, se oli sitten tällä kertaa moro. Tilaa, tykkää, kommentoi. Niin seuraavaksi on varmaan aiheena Pelle Pelottavan talo. Joo. Se on moro. Se on moro.